Niin. Joo, Jumalan armoa ja rauhaa kaikille minun puolesta, jotka olette tullut tänne Veikon syntymäpäiväjuhlille. Ja kiitos Veikko ja Hilkka, että me on saatu myöskin tulla tänne vaimoni Maritan kanssa ja Tatu ja Merian kanssa. Ja joku teistä varmaan tunteekin ja tietääkin, kuka minä olen. Ja jos ei tunne eikä tiedä, niin mun nimi on Juha Norolampi ja tuun Kuortaneelta. Ja on tässä niin sanotusti Herran palvelijana ollut vuodesta 2007 asti niin kuin jokapäiväisesti liikenteessä. 2006 asti on ollut, siitä asti on ollut niin kuin Herran varassa elänyt perheen kanssa ja Herra on pitänyt uskollisesti huolta. Ja tähän alkuun sen verran tahdon kiittää Jumalaa ja kaikkia niitä, jotka on rukoillut minunkin puolesta viimeisten 2,5 vuoden aikana, koska olen ollut vakavasti sairas ja sairastanut vakavaa sairautta, josta ei ole parannuskeinoa inhimillisesti ollenkaan. Se on niin kuin Jumalan ihme siinä mielessä, että mä tässä nyt tällä kunnolla voin täällä seisoa. Ja hän on käyttänyt ei lääkäreitä minun auttamiseksi, vaan kaikenlaista muuta tietoutta, mitä on olemassa. Ja on erilaisilla ruokavaliolla ja sitten erilaisilla luonnon aineilla, tai sanotaanko näinkin, saanut apua tähän sairauteen. Ja Jumala on vastannut rukousten kautta sitten myös sillä lailla. Että kiitos Jumalalle ennen kaikkea. Ja kaikille teille, jotka olette muistanut rukouksessa. Tänään tuntuu siltä, että niin kuin nyt on saanut Herran armosta lähteä julistamaan taas pitkästä aikaa, niin tuntuu siltä, että en millään niin kuin pystyisi Jumalan sanaa nyt teille julistamaan. Ja on aralla tunnolla tässä tänä päivänä. Tämä ei ole mikään syntymäpäivä saarna, vaan tämä on saarna, jonka olen kokenut, että minun on välttämätöntä tässä ajassa puhua, riippumatta siitä, kuka kuulee tai olkoon kuulematta. Koska mä sen takia puhun tästä, tämä on minun sydämellä ollut vuosia, ja koen puhua sen tässä ajassa erityisesti, koska me elämme vaarallisessa ajassa. Aivan. Ja puhun kokemuksesta, koska itse olen kokenut tämän kaiken hyvin voimakkaasti, mistä nyt aion puhua. Tähän kuuluu psalmi 119 osuvasti, vaikka tähän alkuun. Psalmi 119 ja 67 sanoo tällä tavalla: ennen kuin minut nöyryytettiin, minä eksyin. Mutta nyt minä noudatan sinun sanaasi. Tämä on valtava sanan kohta, ja tähän liittyen puhun teille jotain, mutta pyytäisin, että rukoiltaisiin tähän vielä, että voisin julistaa sana niin kuin Jumala sen tahtoo teille puhua kauttani. Isä kaikkivaltias, pyhä Jumala, me tulemme kaikkivaltias sinun eteesi tänään poikasi Jeesuksen nimessä. Isä, me emme tule omissa nimissämme tänäänkään sinun eteesi, vaan tulemme vain ainoan nimen kautta, jonka kautta me voimme pyytää, Isä, sinun tulevan meidän keskellemme sanasi ja henkesi kautta. Isä, sä tunnet meidät ja näet meidän sydämemme tässä hetkessä. Isä, lue meidän sydämiämme, olemme sinun edessäsi kuin avoin kirja. Sinä tunnet ja tutkit kaikki salaisimmatkin ajatukset. Me emme voi piilottaa, Isä, sinulta mitään. Me kiitämme ja ylistämme, Isä, sinua, että sinä olet luonut koko maailman. Me kiitämme ja ylistämme, Isä, sinua, rakas Jumala, että sinä olet luonut kaikki meidät ihmiset. Ja sinä olet meidät luonut omaksi kuvaksesi, kaltaiseksesi. Ja sinä annoit poikasi, rakkaan poikasi Jeesuksen Kristuksen, kuolemaan syntiemme tähden. Ja sitä varten, että meillä olisi iankaikkinen elämä, jos uskomme, Jeesus, sinuun. Kiitos Herra, että tänäkin päivänä sinä kutsut meitä. Sinä kutsut meitä luoksesi, rakkaudella sinä vedät puoleesi tänäkin päivänä niitä, jotka eivät ole sinun omiasi. Rakkaudella sinä kutsut heitäkin, jotka ovat lähteneet sinua seuraamaan, mutta ovat jostain syystä matkalla poikenneet pois omille teillensä.
Herra, sinulla on armoa, sinulla on niin suurta rakkautta tänäkin päivänä, että sinä vielä kutsut jokaista, joka tahtoo kääntyä pahoilta teiltänsä takaisin sinun luoksesi tai ensi kertaa. Herra, puhu tänään meidän sydämillemme. Me emme kukaan ole parempia toisistamme. Me olemme kaikki syntiä tehneet. Olemme syntisiä ja armon kerjäläisiä tänäkin päivänä. Isä, anna sanasi tänä päivänä puhutella. Puhu sinä, Herra, että minun ei tarvitse puhua. Herra, kauttani saat tehdä mitä tahdot tänä päivänä, kunhan se on sinun kunniasi kaikki, Herra. Kiitos, Isä, että vuodatat henkesi janoavaisten ylle tänäkin päivänä, jotka tahtovat etsiä Pyhän Hengen täyteyttä, jotka tahtovat mennä ja kulkea, Herra, sinun viitoittamaa tietäsi pitkin. Isä rakas, kiitos pojastasi Jeesuksesta, joka on totuus, jonka kautta löydämme, Isä, sinun luoksesi ainoastaan. Puhu, Herra, meille sanasi kautta, avaa sydämet ottamaan vastaan. Anna, Herra, kaikkien katsoa vain sinua, eikä tätä puhujaa, vaan, Herra, kuulla sen sanan, jonka sinä tahdot puhua. Isä, varjele, että en puhu väärää sanaa, etten laita siihen eksytystä tai mitään väärää harhaa mukaan, vaan, Herra, voisin pysyä totuudessa sanasi julistaessani. Ja Herra, että se tulee kirkastamaan sinua kaikilla tavalla. Amen. Jeesuksen nimessä. Amen. Me olemme ylpeitä me ihmiset ja me tarvitsemme, että meitä nöyryytetään. Ihmiselle on vaikea nöyrytyä. Ja se on yleensä se suurin este myöskin pelastukselle. Me luulemme, että me olemme hyviä ihmisiä ja luulemme, että me pärjäämme ja kelpaamme sellaisenaan Jumalan valtakuntaan taivaaseen omilla ansioilla, omilla teoilla. Mutta meidän tarvii nöyryyttää monta kertaa, niin kuin minutkin nöyryytettiin kaikessa siinä ylpeydessä ennen kuin tulin uskoon. Se oli kova työ Jumalallakin minua nöyryyttää, koska olin hyvin uppiniskainen. Ja Jumala kutsui minua muutamia kertoja, enkä vain kuitenkaan taipunut siihen. Mutta Jumalalla on konstit meitä nöyryyttää kaikkia. Ja minä kiitän niitäkin rukoilijoita, jotka rukoilivat minunkin ja perhekuntani pelastuksen puolesta. Varmasti isovanhemmista ja sieltä kaukaa löytyy ne rukoukset, jotka kantoivat siihen hetken, että sain kerran putkassa kokea synnin tunnon niin valtavana ja tulla parannuksen tilaan. Ja huutaa avuksi Herraa siellä syvissä synnin tunnoissa. Se oli, rakkaat ystävät, hirvittävää tuntea, kuinka helvetti tulee päälle. Se oli konkreettinen tunne, että minä hukun. Tässä betonilattian kohdalla oli sellainen ammottava tunne siellä pohjalla, että nyt minä hukun, minä putoan ja vajoan tuonne helvetin kuiluun. Ja sitä ei kukaan muu voi ymmärtää kuin sellainen, joka on kokenut sen todellisen synnin tunnon. Sellaisen synnin tunnon, joka tarvitaan, että me saamme tulla tietoiseksi siitä, että me olemme syntisiä ihmisiä ja me tarvitsemme pelastajaa, koska me emme itsessämme voi itseämme pelastaa. Ja silloin, kun me saamme tuntea, että me olemme kadotettuja, kun me tiedämme, että me olemme kadotettuja ja matkalla helvettiin, niin me tiedämme, että me huudamme silloin Jumalaa avuksi. Me huudamme Jumalaa avuksi ja huudamme hänen poikaansa Jeesusta, joka ainoana voi meidän pelastaa. Ja se oli suuri armo minulle ja perheelleni ja kaikille niille, jotka tunsivat minut, missä syvyydessä elin ja minkälaisessa pahuudessa elin. Ja kiitän Jumalaa tänäkin päivänä siitä, että hän antoi Jeesuksen kuolla myös minun syntieni tähden. Mutta ystävät rakkaat, se, että olin silloin tällaisessa tilassa, niin senkin jälkeen Jumalan on täytynyt minua nöyryyttää. Senkin jälkeen on ollut uppiniskainen ja olen eksynyt tältä tieltä, mikä sanotaan, että se on niin, miten siinä sanotaan sanassa, että sellainen tie, jota ei hullutkaan eksy. No niin, minä olin sitten vielä pahempi, koska minä olen ollut eksyksissä. Kun tulin uskoon, niin minä ajauduin sellaiseen joukkoon aivan ensimmäisistä viikoista ja kuukausista alkaen, että minä joudun eksytyksen sekaan. Minä jouduin sellaisen virtauksen sekaan, jota kutsutaan tänä päivänä torontolaisuudeksi. Moni teistä on varmaan kuullut tällaisesta torontolaisilmiöstä ja siitä, mitä siellä on tapahtunut. Ja sen kautta, mitä torontolaisuus teki minun elämässäni,
niin se on myöskin konkreettisella tavalla ollut hyvin järkyttävä kokemus. Koska itse kun tulin uskoon, niin minä sain heti sydämelle, että minun täytyy lukea Jumalan sanaa paljon. Ja minä luin sitä todella paljon ja minulla oli rakkaus tähän Jumalan sanaan, että minä halusin löytää totuuden. Niin kuin siellä on sana, että salatuimpaan saakka sinä, Herra, halaajat totuutta. Niin minä laitoin sydämelleni tämän sanan ja ajattelin, että Herra, koska sinä haluat salatuimpaan saakka totuutta, niin minä haluan sitä myös. Mutta se oli aika erikoista, kun minä rukoilin joka hetki, että Herra, pidä minusta kiinni ja pidä minusta huolta, että minä en eksy. Ja minä halusin tietää totuuden. Mutta samanaikaisesti minä itse olin sellaisessa seurakuntatoiminnassa ja liikehdinnässä mukana, jossa oli valtava eksytys menossa. Ystävät rakkaat, se on hirvittävää havaita, että kun uudesti syntynyt ihminen löytääkin itsensä sellaisesta seurasta, jossa tapahtuu semmoisia ihmeitä, semmoisia merkkejä, semmoisia tunnustekoja, jossa vallitsee sellainen ilmapiiri, niin kuin me kutsumme, jota me pidämme Jumalan pyhän hengen ilmapiiriksi. Jossa tapahtuu sellaista, että ihmiset kokevat siellä iloa, kokevat siellä vapautusta, kokevat sitä ja tätä ja tekevät sitä ja tätä. Että kun sinä eräänä päivänä alat Jumalan sanasta ymmärtämään ja näkemään, kun sinun sisimmässäsi tulee sellainen tunne, että tässä ei kaikki ole oikein. Ja havaitset sen, että Jumalan sana puhuu toisin ja Jumala alkaa puhumaan sinulle, että lähde äkkiä pois sieltä. Siitä seurasi sellaiset vuodet, että ennen kuin lähdin julistustyöhön, niin minä olin hyvin sekaisin sen opin ja Raamatun sanan välillä. Koska minä koko ajan kun luin Jumalan sanaa, niin minä koko ajan koin vaivautuneeni siitä, että tämä asia, mitä minä nyt ympärilläni näen ja mitä minä koen, rakkaat ystävät, minäkin koin paljon. Minä olen kokenut kaiken sen, mitä te olette pahimmillaan lähestulkoon nähneet kaikilta videolta tai jostain muualta, mitä torontolaisuudessa oli. Olen pudonnut penkeiltä, kun olen kokenut, että Jumalan voima tuli minun ylleni. Olen pudonnut ja väpissyt ja tärissyt ja kokenut kylmiä väreitä ja kuumia väreitä ja kaikenlaisia liikkeitä. Olen pudonnut lattialle siellä ja täällä. Olen lentänyt selälleni ja vaipunut sellaiseen tilaan, josta en ole voinut pois päästä itse moneen aikaan. Ja kaikenlaista, mitä sen lisäksi itse olen kokenut ja olen nähnyt, mitä toiset ovat kokeneet tai tehneet. Seurakunnassa pastori ei kyennyt monta kertaa edes puhumaan, koska hän ei voinut puhua Jumalan sanaa, koska Pyhä Henki kuulema hänet keskeytti aina. Ja hän nauroi niin valtavalla naurulla, että se tarttui muihinkin, jotka sitten nauroivat myöskin, minä mukaan lukien. Sen seurauksena eksyin niihin sellaisiin oppeihin, joita sanotaan tänä päivänä hengelliseksi sodankäynnin opeiksi. Kulin monella paikakunnalla hengen johdatuksessa, niin kuin sanotaan. Pyhä Henki mulle ilmoitti myös, ja niin kuin velille ja muille, jotka oli mukana, että minnekä me menemme ja mikä on se paikka, jonka me menemme. Missä on se korkein paikka sillä paikkakunnalla tai missä on se väkevä mies sillä alueella ja niin poispäin. Ja me menimme ja me hengen johdatuksessa rukoilimme ja vapautimme sen alueen. Oli se milloin itsemurhan henki, joka siellä vallitsi, oli se sitten eron henki tai avioeron henki tai alkoholismin henki tai noituuden henki tai mikä tahansa. Me sidoimme nämä henkivallat ja otimme voiton niistä Jeesuksen nimessä. Erään kerrankin minä keihästin tuon henkivallan, otin sieltä puusta sellaisen keihään, joka näkyy sopivasti olevan siinä ikään kuin johdatuksessa minulle laitettuna. Ja me riemuitsimme. Ja sen jälkeen, kun me olimme koko päivän siellä sotaa käyneet, kävimme myöskin 7 kertaa kiertämässä eräällä paikkakunnalla sellaisen kivisen patsaan, josta oli tehty muistomerkki. Ja se oli se väkevä mies sillä paikalla. Ja 7 kertaa, kun me kierrettiin niin kuin Jerikon muuria ympäri, niin se tuli voitetuksi. Ja lopulta illalla, kun veljen kanssa olimme autossa, niin yhtäkkiä tunsin, että kuinka Herran henki puhuu minulle sanoman. Ja sieltä tuli sanoma taivaasta, jostain se tuli minun ymmärtääkseni. Että tänä päivänä Herra on astunut alas teidän kanssanne tällä paikkakunnalla ja olen sotinut teidän kanssanne te urhoolliset sotilaat, te olette saaneet voiton. Läpimurto on tullut ja niin ja niin ja niin ja edespäin. Kaikki olivat haltioissaan, koska minä olin silloin hyvin karismaattinen. Olen tänäkin päivänä karismaattinen.
julistaja. No, minä olin silloin todella karismaattinen ja kaikki olivat haltioissaan siitä valtavasta, mitä tapahtui siitä kaikesta hengen johdatuksesta ja muusta. Minulla olisi tästä kerrottava sinulle vaikka kuinka paljon, mutta minä halusin tähän vain jotain sinulle kertoa, että sinä ymmärrät, mistä minä nyt puhun. Koska minä olin todella eksyksissä, mutta Jumalalle kiitos, että hän opetti minulle sanasta ja erotti pois niistä eksytyksistä, etten minä enää niin ollut eksyksissä, kun minä aloitin julistustyö vuonna 2007. Se oli Jumalan armoa, koska muutoin minä olisin silloin julistuksessani eksyttänyt muut mukana. Sen tähden on hyvin vaarallista, jos me alamme seuraamaan juuri uskoon tulevia ihmisiä, jotka kokevat sitä ja tätä. Minulle tämä sana tuli monta vuotta myöhemmin ja minä silloin havaitsin sen, että näinhän minullekin on käynyt. Ennen kuin minut nöyryytettiin, minä eksyin, mutta nyt minä noudatan sinun sanasi. Minä en tiedä, kuinka paljon olen tänä päivänä eksyksissä. Jumala sen tietää. Jos minä sanoisin, että minä en ole enää eksyksissä, niin minä olisin ylpeä. Koska Raamattu sanoo, että monessa kohden me kaikki hairahdumme. Minäkin hairahdun monessa kohdin, koska Jumalan sana sanoo niin. Mutta minä toivon, että minä en hairahdu sellaisissa asioissa Jumalan sanaa julistaessani enää, jotka voivat eksyttää ihmisiä pois pelastuksen tieltä. Toisessa Timoteuksen kirjeessä 4. luvussa sanotaan tällä tavalla, 2. Timoteuksen kirje 4. luku, ja siellä 1-4 jakeeseen. Paavali puhuu Timoteukselle näin: minä vannotan sinua Jumalan ja Kristuksen Jeesuksen edessä, joka on tuomitseva eläviä ja kuolleita, sekä hänen ilmestymisensä että hänen valtakuntansa kautta. Saarnaa sanaa, astu esiin sopivalla ja sopimattomalla ajalla, nuhtele, varoita, kehoita, kaikella pitkämielisyydellä opetuksella, sillä aika tulee, jolloin he eivät kärsi tervettä oppia, vaan omien himojensa mukaan korvasyyhynsä haalivat itselleen opettajia ja kääntävät korvansa pois totuudesta ja kääntyvät tarvuihin. Ystävät, Efesolaiskirjan 4. luvussa on kerrottu, kuinka Jumala rakensi seurakuntaansa ja rakentaa tänäkin päivänä. Ja siellä hän sanoo sanassansa tällä tavalla 4. luvussa Efesolaiskirjettä 11. jakeessa. Ja hän antoi muutamat apostoleiksi, toiset profeetoiksi, toiset evankelistoiksi, toiset paimeniksi ja opettajiksi, tehdäkseen pyhää täysin valmiiksi palveluksen työhön, Kristuksen ruumiin rakentamiseen, kunnes me kaikki pääsemme yhteyteen uskossa ja Jumalan pojan tuntemisessa, täyteen miehuuteen, Kristuksen täyteyden täyden iän määrään, ettemme enää olisi alaikäisiä, jotka ajelehtivat ja joita viskellään kaikissa opintuulissa ja ihmisen arpapelissä ja eksytyksen kavalissa juonissa. Seurakunnan virat on annettu sitä varten, että kun Jumala valitsee seurakunnan palvelustehtävään ihmisiä, niin heidän toiminnastaan käy tällainen ilmi. He rakentavat seurakuntaa, he eivät hajota seurakuntaa, he eivät kuljeta sellaisia salavihkaa, sellaisia oppeja seurakunnan sisään, jotka hämäävät ja jotka viekoitelevat ihmisiä pois totuuden tieltä. He vievät kaiken sananjulistustyönsä totuuteen, tähdeten siihen, että Jeesus Kristus tulee yksin ja ainoastaan koroitetuksi. Paavali kirjoitti tässä efesolaisille, mutta hän kirjoitti sitten, kun tapahtui monenlaisia asioita, niin Galatian seurakunnalle seuraavasti. Galatian seurakunnalle hän kirjoitti 1. luvussa, ja 6-9 jakeissa tällä tavalla: minua kummastuttaa, että te niin äkkiä käännytte hänestä, joka on kutsunut teidät Kristuksen armossa, pois toisenlaiseen evankeliumiin, joka kuitenkaan ei ole mikään toinen, on vain eräitä, jotka hämmentävät teitä,
ja tahtovat vääristellä Kristuksen evankeliumin. Mutta vaikka me, tarkoitti siis itseään ja muita apostoleja, vaikka me tai vaikka enkeli taivaasta julistaisi teille evankeliumia, joka on vastoin sitä, minkä me olemme teille julistaneet, hän olkoon kirottu. Niin kuin ennenkin olemme sanoneet, niin sanon nytkin taas, jos joku julistaa teille evankeliumia, joka on vastoin sitä, minkä te olette saaneet, hän olkoon kirottu. Näin vakavasta asiasta on kysymys. Ja me kohta palaamme tähän asiaan vielä vakavammin, koska meidän tulee ymmärtää, missä ajassa me elämme. Galatalaiskirjeen ensimmäisessä luvussa Paavali nuhtelee näitä seurakuntalaisia, koska he olivat lähteneet taas jälleen kohden lain tekoja. Mutta oli kysymys sitten missä tahansa eksytyksestä tai evankeliumista, joka julistetaan meille sellaisena evankeliumina, joka ei ole Jumalan sanan totuuden mukaista, tai se ei kestä tarkastelua Raamatun sanassa, niin tällainen kyseinen palveluvirka, tehtävä, se on eksytystä ja se on kirottu henkilö Jumalan sanan mukaisesti. Toisessa korintolaiskirjeessä 11. luvussa sanotaan myöskin, toinen korintolaiskirje 11. luku, jakeet 2-4. Tässä Paavali Korinton seurakunnalle ilmaisee murheensa ja huolensa. Tiedätte ja ystävät, että jos te olette joskus tavannut sellaisen Jumalan sanan palvelijan, jonka kutsu on paimenuus, hänellä on todella tärkeätä ne lampaat, joita hän ohjaa ja kaitsee. Varmasti tänäkin päivänä Suomessa on näitä paimenia, jotka Jumala on kutsunut siihen tehtävään. Ja kun hän näkee, mitä lampaille tapahtuu siinä seurakunnassa tai sitten siinä yhteisössä, missä hän tapaa näitä, niin hänelle tulee valtava tuska ja taakka näistä lampaista. Koska hän tietää, että hän on joka ikisestä lampaasta vastuullinen, joka hänen kaitsettavaksensa on laitettu. Ja hän murehtii ja hän itkee yöt ja päivät joskus ennen kuin hän saarnaa valmistaa, kun hänen sydämellensä on laskettu niin vahva taakka siitä, että jotain on menossa pieleen. Ja hän tekee kaikkensa, niin kuin Paavalikin teki, että hän voisi palauttaa eksyneet lampaat oikealle tielle. Tässä hän sanoo, sillä minä kiivailen teidän puolestanne Jumalan kiivaudella. Minähän olen kihlannut teidät miehelle yhdelle ainoalle, asettaakseni Kristuksen eteen puhtaan neitsyen. Mutta minä pelkään, että niin kuin käärme kavaluudellaan petti Eevan, niin teidän mielenne ehkä turmeltuu pois vilpittömyydestä ja puhtaudesta, joka teissä on Kristusta kohtaan. Sillä jos joku tulee ja saarnaa jotakin toista Jeesusta kuin sitä, jota me olemme saarnanneet, tai jos te saatte toisen hengen kuin minkä olette saaneet, tai toisen evankeliumin kuin minkä olette vastaanottaneet, niin sen te hyvin kärsitte. Ystävät rakkaat, on olemassa toinenkin Jeesus. On olemassa toinenkin evankeliumi. On olemassa toinenkin henki. Tänä päivänä me elämme eksytyksen keskellä tässä Suomessa. Täällä Suomessakin julistetaan evankeliumia, joka on toinen kuin Jumalan sanan evankeliumi. Tänäkin päivänä julistetaan tässä Suomen maassa toista Jeesusta. Ja tässä vaikuttaa myöskin toinen henki. Meille on opetettu, ja se on aivan oikein, että jos me olemme tulleet uskoon uudesti syntyneet, ja olemme saaneet pyhän hengen, niin kuin me saamme uudesti syntymisessä pyhän hengen, vieras henki ei voi tulla asumaan meidän sisimpäämme. Se on näin Raamatussa opetettu. Sitä ei tarvitse pelätä, ellei me luovu pois uskosta ja lähde pois kokonaan hyljäten Jeesuksen. Silloin on vaarallista elää, koska silloin voi käydä huonosti. Silloin on mahdollista, jos jonain päivänä luopumuksen tiellä vieras henki voi tulla asumaan sen sijaan, että pyhä henki on jättänyt tämän temppelinsä.
Mutta muutoin, kun tässä puhutaan tästä toisesta hengestä, että te olette, jos te saatte toisen hengen kuin minkä olette saaneet, niin sen te hyvin kärsitte. Tässä ei tarkoiteta, että me olisimme eksytyksessä saamassa toista henkeä sisäämme. Mutta mä voin kokemuksesta kertoa, kuinka vaarallista tämä eksytyksen henki on. Kun nämä eksytyksen henki oli koko ajan läsnä niissä kokouksissa, niin se koko ajan opetti tämä henki. Se koko ajan vahvisti niitä ilmestyksiä, näkyjä, koska näissä yleensä eksytyksissä on paljon ilmestyksiä, paljon näkyjä ja paljon erikoisia vierailuja jopa itse Jeesuksen luona. Tai joku saattaa jopa jutella Jeesuksen kanssa kahden kesken lähes päivittäin ja kertoo sitten ilmestystietoa meille, joka menee yli Raamatun kirjoituksen. Joka pöyhkeilee näystänsä, varoitetaan tällaisista henkilöistä Raamatussa. Ja niistä me heti tunnistamme olla varpaillamme, jos joku koko ajan elää näkyjensä ja ilmestystietonsa mukaisesti. Ja vielä sitäkin vaarallisempaa, jos hän sen perusteella alkaa opettamaan seurakuntaa. Tämä henki tulee ja ottaa meistä sijaa sen mukaan kuin me annamme. Ja silloin kun itse olin uutena uskovana, niin minä annoin kaiken tulla, koska minä luulin, että tämähän on oikeaa. Koska minä olin juuri lapsi, joka oli syntynyt siihen tilaan, missä siellä sitä seurakuntaelämää vietettiin. Ja minä näin sen, että se on tämmöistä tämä, ja minä ajattelin, että tämä on oikein, koska se on Jumalan sanaa, mitä siellä sanotaan, ja koska siellä on Jumalan palvelijoita, jotka siellä käyvät, ja se on Jumalan seurakunta, niin minähän en epäillyt ollenkaan. Minä otin kaiken vastaan. Ainoastaan se pelasti minut siinä, että minä itse luin tätä Jumalan sanaa, ja pyhä henki, jonka hän oli Jumala antanut minulle uudesti syntymässä, alkoi minua opettamaan oikealle tielle. Mutta tämä henkivalta, kun minä olin päässyt eroon tästä eksytyksestä, niin sillä henkivallalla, rakkaat ystävät, on senkin jälkeen valtava voima sinuun. Ja kun sen jälkeen tuli näitä eksytyksiä uusia Suomeen, siellä oli tämmöistä torontolaisuuden jälkeen oli Lakelandin herätystä, jossa oli tämä Todd Bentley, ja sitten on ollut monen muunlaista herätystä. Meillä on ollut täällä Suomessa Nokia-missio, ja siinä on ollut eksytystä. Siellä on samanlainen henki vaikuttamassa. Mehän näemme, mihinkä se päätyi. Se on täydellinen hedelmä siitä, mihinkä se ajautui. Kukaan ei voi väittää muuta. Ja me näemme tänäkin päivänä sen tapaista eksytystä meidän keskellämme. Ystävät, rakkaat, tämmöisen henkivallan kohteena, kun sinä olet ollut ja kasvanut uskovaisena, niin sillä on taipumus yrittää tulla ja viedä sinut takaisin sinne. Ja jos sinä olet ollut eksyksissä siellä, niin sinun on hyvin vaikea nähdä sitä, että onko, missä se menee se raja, missä on se totuus ja missä on se raja, että se menee totuudesta pois. Ja se henki kutsuu sinua jälleen takaisin. Ja silloin, jos et sinä paneudu tähän Jumalan sanaan ja rukoile Jumalalta armoa, että sinä välttyisit tältä eksytykseltä, että Jumala nosta ne asiat sieltä esille, mitkä näyttää sinun sanastasi selvästi, että tämä on väärää. Jos tämä on oikeata, niin kiitos Jumala, että sinä näytät sen myös Raamatusta. Tarrautua lujasti tähän Jumalan sanaan, se on ainoa keino siinä hetkessä ja siinä tilanteessa. Ensimmäinen korintolaiskirja 15. luvussa sanotaan ensimmäisessä toisessa jakeessa, tärkeät jakeet, kiinnittäkääpä huomiota, mitä tässä sanotaan. Paavali puhuu Korinton seurakunnalle, veljet. Minä johdatan teidät tuntemaan sen evankeliumin, jonka minä teille julistin, jonka te myöskin olette ottaneet vastaan ja jossa myös pysytte. Ja jonka kautta te myös pelastutte, jos pidätte siitä kiinni semmoisena kuin minä sen teille julistin, ette turhaan ole uskoneet. Tässä on ydinasia, miksi tämä on niin tärkeää ymmärtää, erityisesti tässä hetkessä, tässä ajassa. Kun se oli silloinkin Paavalin tärkeää muistuttaa, kuinka tärkeästä asiasta on kysymys, jo silloin noin 2000 vuotta sitten. Hän puhuu evankeliumin, Paavali oli saanut evankeliumin mitenkään. Hän oli saanut evankeliumin itse Jeesukselta ilmestyksen kautta. Ja hän sai sen salaisuuden tiettäväksi, jota hän on levittänyt sitten meille näiden kirjoitusten kautta. Ne on meille annettu, mutta sen jälkeen ei tule uutta ilmestystietoa kenenkään muka apostolin tai muka profeetan tai muka kenenkään muun. Ei minun eikä sinun kautta.
Ei mitään ilmoitusta uutta tule, joka menee ylitse tai ohitte tämän kirjoitetun sanan, eikö vaan? Hän sanoo, että hän on johdattanut tai johdattaa teidät tuntemaan sen evankeliumin, mikä hän julisti. Ja sitten, minkä te olette ottanut vastaan, jossa myös pysytte. Se on tärkeää, että kun me otamme evankeliumin vastaan, niin me pysymme siinä evankeliumissa. Miksi? Koska sen kautta me pelastumme. Me pelastumme sen kautta, kun me pidämme, niin kuin Jeesus sanoi Johanneksen evankeliumin 8. luvussa, jos te pidätte minun sanani, jos te pysytte minun sanassani, niin te olette totisesti minun opetuslapsiani. Ja kun te pysytte minun sanassani, niin sanani on, totuuteni on tekevä teidät vapaiksi. Totuus tekee vapaaksi. Ja siinä pysyminen tarkoittaa sitä, että me kasvamme siinä sanassa. Jos pidätte siitä kiinni semmoisena kuin minä sen teille julistin, niin sen kautta pelastutaan. Paavalin julistama evankeliumi oli se julistettu evankeliumin sana, joka pelasti, ei mikään muu. Siksi me voimme pelastua ainoastaan pysymällä siinä sanassa, mikä on näihin kansiin kirjoitettu. Muutoin me emme pääse perille. Saako kysyä jotakin? Jätetäänkö kysymykset ehkä myöhempään vai olisiko mahdollista? Jos sä muistat, niin kysytään lopuksi, kun tämä menee tuohon nauhalle, niin... Joo, kehenä. Yritä muistaa. Herra muistuttakoon sinua. Amen. Tämän takia tämä on niin äärettömän tärkeää, että näistä kirjoituksista ei piiruakaan hellitetä. Ja täällä sanotaan toisessa Pietarin kirjeessä myöskin, kun Pietari puhuu tässä Paavalin kirjoituksista, tai Paavalin kautta tulleista kirjoituksista. Täällä Pietarin toisessa luvussa, 3. luvussa, tai siis toisen Pietarin kirjan 3. luvussa sanotaan tällä tavalla, kun Pietari sanoo näistä Paavalin kirjeistä, niin kuin hän tekee kaikissa kirjeissään, kun hän niissä puhuu näistä asioista, vaikka niissä on yhtä ja toista vaikea tajusta. Oletko huomannut, että Paavalin kirjoituksessa on yhtä ja toista vaikea tajusta? Vai ymmärrätkö kaikki? Tuskin. Minä ainakaan. Vaikka niissä tosin on yhtä ja toista vaikea tajusta, jota tietämättömät ja vakaantumattomat vääntävät kieroon. Niin kuin muitakin kirjoituksia, ja mitä sitten sanotaan, omaksi kadotuksekseen. Koska te siis rakkaani tämän jo edeltäpäin tiedätte, niin olkaa varuillanne, ettette rietasten eksymyksen mukaansa tempaaminen lankeaisi pois omalta lujalta pohjaltanne. Paavalin kirjoituksia, jotka oli vaikeasti ymmärrettäviä, väänneltiin siellä ja täällä. Ja se on vaarallista, koska sieltä tuli uusia oppeja, niin kuin tänäkin päivänä. Ja siellä sanotaan, että tätä ei saa tehdä, koska se on omaksi kadotukseksi. Se on hyvin tärkeää muistaa. Siksi kehotetaan meitä olemaan varuillaan. Johanneksen evankeliumi 14. luvussa puhutaan meille sitten tästä asiasta, kuinka meidän tulee vaelluksessa noudattaa Jumalan sanaa ja minkä tähden ja miten me siitä voimme nähdä. Johanneksen evankeliumi 14. luku. Ja täällä 23 ja 26 jae sanoo näin. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, jos joku rakastaa minua, niin hän pitää minun sanani. Ja minun isäni rakastaa häntä, ja me tulemme hänen tykönsä, ja jäämme hänen tykönsä asumaan. Joka ei minua rakasta, se ei pidä minun sanojani. Ja se sana, jonka te kuulette, ei ole minun, vaan isän, joka on minut lähettänyt. Kysymys on siis rakkaussuhteesta. Jos joku sanoo rakastavansa Jeesusta, niin hänen tulee myöskin pitää hänen sanansa. Jos joku sanoo rakastavansa Jeesusta ja Jeesuksen nimessä julistaa toisille evankeliumia, josta kuitenkin nähdään, että hänen julistuksessansa ei ole totuus, vaan siinä on vääryyttä, eksytystä, niin silloin hän ei rakasta Jeesusta. Koska joka rakastaa Jeesusta, niin hän sanoo, että isä ja poika molemmat tulevat asumaan hänen tykönsä. Ja hän ilmoittaa itsensä. Jumalan sana, elävä sana Jeesus Kristus tulee asumaan meihin ja hän ilmoittaa itsensä, jos me rakastamme häntä.
Jos ei rakasta, niin silloin ei pidetä hänen sanojaan. Se on yksi tärkeä merkki, kun me nyt tutkitaan tätä eksytysasiaa enemmän. Niin mitä sieltä me näemme? Me näemme, että jos joku ei pysy tässä Jumalan kirjoitetussa sanassa, joka on meille annettu, niin siellä alkaa näkymään se myöskin todisteena siitä, että tämä ihminen ei rakasta oikeasti Jeesusta. Vaikka hän puhuisi mitä tahansa. Vaikka hän sanoisi mitä tahansa tai todistaisi mitä tahansa. Kun Pyhä Henki tuli, mitä hänestä sanottiin? Johanneksen evankeliumissa 16. luvussa sanotaan siellä 13 ja 15 jakeissa näin. Mutta kun hän tulee, totuuden henki, johdattaa hän teidät kaikkeen totuuteen. Sillä se, mitä hän puhuu, ei ole hänestä itsestään, vaan minkä hän kuulee, sen hän puhuu, ja tulevaiset hän teille julistaa. Hän on minut kirkastava, sanoi Jeesus. Sillä hän ottaa minun omastani ja julistaa teille. Kaikki, mitä isällä on, on minun. Sen tehän minä sanoin, että hän ottaa minun omastani ja julistaa teille. Pyhä henki on totuuden henki. Amen, amen. Jos me rakastamme Jeesusta, me pidämme hänen sanansa. Ja kun hän sanoo, että hän on antanut hengen meille, toisen puolustajan, niin puolustaja on totuuden henki. Jos me sanomme, että Pyhä henki antoi meille sanoman, tai jos me sanomme, että Pyhä henki teki sitä ja tätä, mutta se ei ole tämän sanan mukaista totuutta, niin sen antaja ei ole Pyhä Henki. Minä kyllä tiedän, olen katsonut videota myös, kuinka tällaiset mediot ja spiritistit ja kurut ja muut vastaavat hömpänpömpät. Siellä on todistuksia, jotka sanovat, he, että te on tehnyt tämän Pyhän Hengen voimassa. Siellä on valtava voima, mikä siellä ilmestyy, ihmisiä kaatuu, kun he vaan käsiänsä heiluttelevat. Ihmisiä lentää taaksepäin nurin sinne tänne, pomppii ihmeellisellä tavalla, tekee ihmeellisiä temppuja. Ne parantavat sairaita, puhuvat korkeammasta voimasta, puhuvat, että se on Pyhä Henki, mikä antaa heille tämän. Älkää eksikö rakkaani, sanoi Jeesus. Meidän tulee tuntea, kuka on Pyhä Henki. Ja miten me hänet voimme tuntea? Emme tuntemuksilla, emme kokemuksilla, emme millään toisten kertomuksilla, ainoastaan sillä, mitä tämä Jumalan sana sanoo, kuka Pyhä Henki on, mitä hän tekee ja miten hän ilmaisee itsensä. Hän on totuuden henki ja hän ei voi viedä meitä valheeseen. Hän ei voi opettaa meitä väärin. Se on mahdotonta. Jos mä otan täältä esimerkiksi ensimmäisen korintolaiskirjeen 14. luvusta sellaisen kohdan, mitä ei tänä päivänä juuri ehkä Suomessa missään nähdä tapahtuvaksi. Me kyllä tiedämme, että seurakunnissa sanotaan, että Pyhä Hengen läsnäolo oli valtava, Pyhä Henki oli valtavasti paikalla, Pyhä Henki teki sitä ja tätä. Jeesusta tosiaankaan ei kovin paljon mainita silloin. Mutta jos mä kerron nyt täältä yhden raamatullisen esimerkin, mitä sanotaan tässä, mitä muun muassa Pyhä Henki tekee. Ensimmäinen korintolaiskirje 14. luku 24 ja 25 jakeet sanovat näin. Mutta jos kaikki profetoisivat ja joku uskosta tai opetuksesta osaton tulisi sisään, niin kaikki paljastaisivat hänet ja kaikki langettaisivat hänestä tuomion. Hänen sydämensä salaisuudet tulisivat ilmi ja niin hän kasvoilleen langeten rukoilisi Jumalaa ja julistaisi, että Jumala totisesti on teissä. Psalmissa kerrotaan, ensimmäisessä psalmissa, että syntiset eivät kestä tuomiolla ja jumalattomat eivät vanhurskasten seurakunnassa. Jotenkin näin, eikö vaan? Anteeksi, jos mulla menee joku sana väärin, korjatkaa, koska mulla on ollut sairaudesta ja muistiongelmahäiriö ja sellainen, mä en aina välttämättä muista niitä kaikkia sanoja oikein, mutta siksi teidän pitää ohjata mua. Tänä päivänä, rakkaat ystävät, kun julistamme Jumalan sanaa, niin toimiiko Pyhä Henki sillä tavalla, että Pyhä Henki osoittaa todeksi synnin, vanhurskauden ja tuomion? Aivan. Kun meidän keskellämme on syntiä,
aiheuttaako Pyhä Henki sen, että me iloitsemme, hypimme ja karkeloitsemme ja janoamme sitä henkeä, että meille tulisi parempi fiilis? Vai pistääkö todellakin Jumalan sanan julistus meidät sille paikalle, että me tunnemme itsemme syntisiksi? Pyhä Henki todistaa meidän sydämessämme, että minä olen se tehnyt syntiä. Minulle tulee tunne, että minä olen syntinen ja minun täytyy tehdä parannus. Että muuten minä en kestä tässä seurakunnan kokouksessa. Muuten minä en voi tästä selvitä tästä seurakunnan kokouksesta. Jos uskosta osaton tulee sisälle seurakuntaan tai opetuksesta osaton, juuri usko on tullut, niin joku kun alkaa profetoimaan, niin julistaako hän siinä tilanteessa kaikkia hyvää ja menestystä ja siunausta hänen elämäänsä? Vai onko niin, että Pyhä Henki mahdollisesti osoittaisi, että joku kulkee väärää tietä? Että joku tänä päivänä täällä kulkee väärää tietä ja Jumalan henki puhuu sinulle, rakas ystävä. Että ellet sinä tee parannusta näistä sinun synneistäsi, niin sinä olet matkalla kadotukseen, mutta Jumalan rakkaudessansa kutsuu sinua tänä päivänä parannuksen teon paikalle. Ja Jeesus kuoli sinun syntiesi puolesta, sinun synteesi tähden, ettei sinun tarvitsi kadotukseen mennä. Mutta tänään Herra puhuu sinulle henkensä kautta. Ja niin hän lankeaisi kasvoillensa, tuntisi kuinka Jumala ottaa hänet kiinni siitä elämästä, missä hän kulkee. Mahdollisesti kahden tien kulkija, toinen jalka seurakunnassa ja toinen jalka maailmassa. Tai että hän on koko ajan elänyt synnissä ja näytellyt vaan uskovaa. Tai että hän ei ole koskaan edes tullut uskoa. Näin minä luen, rakkaat ystävät, Raamatusta. Ja sitä minä kaipaan, ystävät, rakkaat, että se, minkä Jumalan sana täällä kertoo minulle, niin se toteutuu myöskin minun elämässäni ja muidenkin elämässä. Tämä on ollut hedelmä kautta aikain, aina herätyksissä. Valtava synnin tunto. Sellaisissa herätyksissä, joita me tiedämme varmasti olleen Jumalasta. On aina syntiset tullut synnin tuntoon. Ja seurakunnassakin monet, jopa vanhimmista lähtien, ovat tehneet parannusta, kun hengen vuodatus on tullut. Kaipaatko sinä sellaista tänä päivänä? Johanneksen evankeliumin 8. luvussa 44 sanotaan tästä toisesta henkilöstä, tästä toisesta persoonasta ja tästä toisesta hengestä. Kun Jeesus puhuu näille juutalaisille, jotka seurasivat häntä, niin hän sanoi, että te olette isästä perkeleestä. Ja isänne himoja te tahdotte noudattaa. Hän on ollut murhaaja alusta asti, ja totuudessa hän ei pysy, koska hänessä ei totuutta ole. Kun hän puhuu valhetta, niin hän puhuu omaansa, sillä hän on valhettelija ja sen isä. Toinen henki ei pysy totuudessa. Vaikka hän kuinka yrittäisi, tämäkin palvelija, joka on tämän hengen vaikutuksessa, julistaa totuutta, niin me tiedämme, että hän ei pysy siinä. Siitä me tiedämme, että hänen työssään vaikuttaa valheen henki. Siitä hedelmästä me näemme, niin kuin ensimmäisessä Johanneksen kirjeessä sanotaan, toisessa luvussa, 21 jakeessa, Johannes kirjoittaa ensimmäisen Johanneksen kirjan toisessa luvussa 21 jakeessa ja 27 jakeessa näin. En minä ole kirjoittanut teille sen tähden, että te totuutta tiedä, vaan sen tähden, että te tiedätte sen, hän puhuu nyt uskoville, ja ettei mikään valhe ole totuudesta. Teissä pysyy se voitelu, jonka olette häneltä saaneet, ja te ette ole kenenkään opetuksen tarpeessa, vaan niin kuin hänen voitelunsa opettaa teitä kaikessa, niin se opetus on myös totta, eikä ole valhetta. Ja niin kuin se on opettanut teitä, niin pysykää hänessä. Jos joku toimii Pyhässä Hengessä tai sanoo Pyhän Hengen kautta saaneensa jotain ja puhuu näitä asioita, ja hän puhuu silti valhetta. Hän puhuu väärää oppia. Tämän Jumalan sanan totuuden vastaista oppia. Hän ei ole voinut Pyhässä Hengessä toimia.
pyhähenki ei voi puhua valhetta. Mikään valhe ei ole totuudesta. Jumala on valkeus ja hänessä ei ole mitään pimeyttä. Me tiedämme, että me monessa kohdin kaikki hairahdumme. Mutta kun me hairahdumme, niin silloin pyhähenki osoittaa meille, mikä on totuus. Hän voi osoittaa sen suoraan tänne sisimpään meille, antamalla meille tuntemuksen, että me emme nyt ole puhuneet oikein. Hän murehtuu siitä, kun me puhumme totuuden vastaisesti. Hän voi osoittaa meille ottamalla täällä kirjoituksista ne kohdat, mikä osoittaa meille sanaa tutkiessamme, että näissä kohdissa sinä, rakas poikani tai tyttäreni, olet nyt väärässä. Ja se vaatii silloin meiltä, että me nöyrymme. Hän puhuu myös palvelijoidensa kautta, niin kuin minunkin palveluyrässäni, minä kiitän Jumalaa siitä, että on tänä päivänä vielä niitä vanhurskaita henkilöitä. Ajattele, tämmöisessä kokouksessa nousee minun saarnani jälkeen ylös sieltä henkilö ja sanoo, Juha, sinä et ole puhunut oikeassa hengessä. Sanoi näitä asioita sieltä kokouksen päätyttyä. Koko seurakunnan läsnä ollessa nousee ylös ja sanoo minulle nuhtelun sanat. Siitä on ehkä 5 vuotta aikaa. Se vaatii, rakkaat ystävät, nöyrtymisen Jumalan edessä. Että sen jälkeen sinä menet hänen luoksensa ja keskustelet sen, mistä hän puhuu. Ja otat sen vastaan niin kuin Jumala puhuu sinulle. Ja sen jälkeen et sano mitään muuta kuin kiität ja menet Jumalan eteen. Niin kuin minä menin Jumalan eteen. Koska Jumala oli samana aamuna puhunut minulle erään lehtiartikkelin kautta. Siellä oli Empuska-niminen pastori, kertoi nuoruusvuosistansa, kuinka hän oli palava ja innokas. Ja hän kertoi siinä lehtiartikkelissaan, kuinka vanha Jumalan palvelija oli tullut hänen luoksensa sen saarnan jälkeen ja pyytänyt hänen kanssaan keskustelua. Ja siellä hänelle oli sanottu, että sinä olet niin valtavan hyvä ja palava nuori uskova. Ja sinä esität niin innolla ja kaikella temmolla sen asian, että minä ihailen sinua. Mutta sen sanoin, näissä kohdissa sinä olet väärässä. Näissä sinä olet, rakas nuori veljeni, eksynyt. Ja hän kiitti siinä artikkelissa, että näin vanhurskas veli oli tullut häntä nuhtelemaan. Ja se oli aamulla minulle tämä artikkeli, ja illalla tapahtui tämä kokouksessa. Minä tiesin, että nyt minun ei saa tässä lähteä kääntymään kannoillani ja lähteä pois, vaan ne on Jumala puhuu minulle. Ja minä tein parannusta siinä. Ja oikaisin kurssia, että Jumalan pyhä henki taas jälleen kykeni kirkastamaan työtänsä minun kauttani. Tämä vaatii nöyrtymistä, että kun tämmöistä tapahtuu, että me eksymme, niin me nöyrymme. Se on yksi sellainen koetin kivi monelle palvelijalle tänäkin päivänä. Tukehtuuko porukka kokonaan täällä? Avaa ovi, niin ne pääsevät äkkiä pujahtamaan siitä pihalle. Älä avaa sitä lukosta sitä ovea. Ei nyt kuule, hillostetaan vaan. Ensimmäinen Timoteuksen kirje 4. luku, täällä sanotaan tällä tavalla. Ensimmäinen Timoteuksen kirje 4. luku. Ensimmäinen jae ja toinen jae. Mutta henki sanoo selvästi, että tulevina aikoina moniaat luopuvat uskosta ja noudattavat villitseviä henkiä ja riivaajien oppeja. Valheen puhujain ulkokultaisuuden vaikutuksesta, joiden oma tunto on poltin raudalla merkitty. Tämä puhuu näistä ajoista, missä me elämme. Ja siellä sanotaan, että moniaat. No se tarkoittaa vanhaa suomen kieltä tässä käännöksessä, kun tämä on 38 vuoden käännös. Se ei tarkoita monet, vaan se tarkoittaa jotkut, moniaat. Tarkoitti siihen aikaan suomen kielessä jotkut. Ja se on uudemmassa käännöksessä muistaakseni käännetty oikein. Ja englanninkielisessä käännöksessä se on käännetty oikein. Eli jotkut luopuvat uskosta ja noudattavat villitseviä henkiä ja riivaajien oppeja. Ja kenenkä toimesta? Valheen puhujan ulkokultaisuuden vaikutuksesta, joiden oma tunto on poltin raudalla merkitty. Emme mene tarkemmin nyt tähän, siitä pitäisi kertoa sulle vähän
enemmän, mitä tarkoittaa omatunto poltin raudalla poltettu tai merkitty, mutta kuitenkin se lyhykäisesti tarkoittaa sitä ymmärtääkseni, että omatunto, sen ääni on vaiennettu. Eli enää ei oteta vastaan sitä, mitä Pyhä Henki haluaa oikaista hänen vaelluksessansa. On turtunut ja tämä hermot ikään kuin nämä juuri hermot siellä sisimmässä. Oma tunto ei enää toimi. Okei, nämä ajat ovat sellaisia, että tänä päivänä jotkut luopuu uskosta, koska he noudattaa villitseviä henkiä ja riivaajien oppeja. Eli eksytyksen tarkoituksena on viedä meidän pois totuudesta. Ja sinä et ehkä ole nähnyt sitä. Ja sinä ajattelet tänä päivänä, että eihän tällaista ole meidän maassamme. Eihän tällaista ole, enkä minä eksy. Minähän luen Jumalan sanaa. Mutta ystävät rakkaat, kun minä tässä viimeisenkin kuukauden olen tutkinut hirveän määrän tässä vaikuttavaa eksytystä, mikä tänä päivänä on voimassa. Niin mä sanoisin, että keskivertouskova, eikä vähän valveutuneempikaan uskova, opista, mitä hän julistaa, huomaa mitään väärää. Mutta sen kaltainen henkilö, joka on ollut samassa hengessä, samassa eksytyksessä, tunnistaa heti, mistä on kysymys. Minä olen tehnyt 15 sivua muistiinpanoja tähän mennessä. Merkinyt kaikki ne kohdat, missä minä olen esimerkiksi yhden saarnan kohdalta katsonut, että missä kohdassa opetetaan väärin. Ja missä on minkäkinlaisen teologian hedelmä. Missä on valtakunta nyt, kingdom now oppi. Missä on menestysteologian oppia. Missä on uskonsanaliikkeen oppia. Missä on uuden apostolisen liikkeen oppia. Missä on Joelin poikien oppia ja niin edespäin. Nämä kaikki elementit, mitä on näissä eksityksissä, löytyy tämän päivän eksityksistä Suomessa. Ystävät rakkaat, se on vaarallista. Se on vaarallista, koska me emme näe sitä, jos emme todella tunne Jumalan sanaa ja tutki sitä Jumalan sanaa. Matteus 24. Ystävät rakkaat, minä en haluaisi puhua tätä millään teille. Koska tiedätkö, ystävä, että kun minä puhun tällä tavalla, niin minä olen arhalla tunnolla Jumalan edessä, jos minä olenkin itse eksynyt. Ja minä tällä tavalla puhun teille ja tuomitsen tässä hetkessä vaikuttavaa eksytystä, niin minut itseni luetaan silloin tilille tästä kaikesta. Minä olen kiitollinen Jumalalle, että minut laitettiin niin pienelle paikalle, että minä päivittäin toivoin mieluummin olevani kuollut kuin eläisin. Minä olen kiitollinen Jumalalle siitä, että hän laittoi minut niin sairaaksi, että minä toivotin vain kuolemaa itselleni, koska minä tiesin, että minulla ei ole mitään tulevaisuutta enää. Ei Herran palvelija. Kaiken minä lopetin, kaiken palvelusivustot, kaikki kirjeet, mitä ystäville laitoin menemään silloin tällöin aina, mitä kuulumisia oli. Kaikki, mitä oli todistuksia sairaiden paranemista, niitä oli satoja sairaita, jotka parani niinä vuosina. Satoja ihmisiä olen nähnyt pelastuvan niissä palvelutehtävissä, missä olen saanut käydä, ja suurin osa näistä on ollut juutalaisia. Venäjän juutalaisia, Israelin juutalaisia, Ukrainan juutalaisia ja monesta muustakin maasta olleita juutalaisia. Suurin osa näistä on saanut tulla uskoon messiaaseensa. Ja se on ollut valtava armoa, kun siellä on 80, 70 ja jopa 90-vuotiaita ihmisiä, jotka on joku, heistä on ollut holokaustissa. Suuri osa heistä on ollut holokaustiystäviä, kun olen saanut heille puhua Jumalan sanaa. Se on, rakkaat ystävät, valtavaa armoa. Minä tiedän, mitä Jumala voi tehdä vielä holokaustista selvinneillekin ihmisille. Minä en voi sanoa mitään muuta kuin sen, että minulla ei ollut mitään eväitä. Puhua tällaisille ihmisille sen kokemuksen jälkeen, näiden vuosikymmenten jälkeen. Mutta Jumalalle on, rakkaat ystävät, kaikki mahdollista. Niin kuin hän avasi minun sydämeni näkemään, että minun eksyksissä, niin hän otti peitteen pois näiltä juutalaisilta. Ja armahti vielä ennen kuolemaa. Moni kuoli heti sen jälkeen, kun palasivat Israeliin.
niin se on valtavaa, se pistää niin pienelle paikalle, kun olet saanut kokea tällaista. Minä en halua sinulle puhua näitä sen takia, koska nämä on niin vaikeita asioita. Mutta koska minä olen elänyt itse tämän lävitte, ja mä näen sen tässä tänä päivänä, niin minä olen niin murheissani ja huolissani siitä, että miksi Jumala sinä tämän sallit? Minä olen sieltä kuolevan portilta tuotu takaisin, ja nyt kun minä vähän saan voimaa julistaa taas uudestaan, niin ei Jumala rakas, uudestaan kun tähän sotkuun laitat minun. Taas kun minun pitää nähdä tämä kaikki, minkä uskovaiset on menossa, minun veljeni ja sisareni. Matteus 24. Jos sinä uskot, että me elämme tätä aikaa, niin tämä sana on todella tärkeä, koska Jeesus puhuu tässä hänen tulemuksestansa. Ja ystävät, minä en nyt muista, mutta minä olen jonkun kerran saanut julistaa, ja yhtään kertaa minulla ei ole julistukseen tullessani ollut muuta oikeastaan sydämellä kuin se perimmäisenä siellä taustalla, että Jeesus tulee, rakkaat ystävät, pian. Että olemmeko valmiit? Ja jos se on näin, että Jeesus tulee pian hakemaan seurakuntaansa, niin kuin hän sanoo meille näin, että mitä tapahtuu ennen hänen tuloansa, niin nyt nämä asiat ovat päällä, rakkaat ystävät, viimeistään. Joo. Ja Jeesus sanoo ensimmäisenä täällä Matteus 24 luvun 4. jakeessa. Silloin Jeesus vastasi ja sanoi heille, katsokaa, ettei kukaan teitä eksytä. Se on ensimmäinen. Mitä Jeesus sanoo? Ja hän puhuu meille uskoville. Sitten hän sanoo, sillä monta tulee minun nimessäni sanoen, minä olen Kristus. Ja he eksyttävät monta. Nyt ei sanota enää, että joitakin. Että jotkut luopuvat uskosta riivaajien oppien ja näiden kautta. Mutta tässä sanoo Jeesus, monta tulee minun nimessäni ja eksyttävät monta. Kun me eksymme siinä, rakkaat ystävät, että jos joku julistaa ja joku sanoo, että hän on Herran valittu tai Herran kutsuma, tai hän sanoo, että hän on Jeesuksen opetuslapsi, tai hän puhuu mitä tahansa ja sanoo, Jeesuksen nimessä minä teen tätä, ja hän todistaa Jumalan sanaa, niin me silloin olemme ihan sokeita. Ja sitten vielä, jos tapahtuu sitä ja tätä. Me olemme sen takia aivan sokeet, kun me emme tajua tätä, että Jeesus sanoi, että minun nimessäni tulee. Eihän meitä kukaan voi eksyttää, kun meidän seurakunnan kokoukseen tulee guru. Tai joku medio. Tai joku spiritisti. Joku henkivaro. No eikä me nyt niin tyhmiä olla. Tai mä tiedän. Mutta epäin. Kai me nyt tämä huomataan. Eihän eksyttäjä tule sieltä, vaan se tulee mistä? Se tulee meidän keskeltämme. Jeesus sanoi, että monta tulee minun nimessäni. Sanoi, minä olen Kristus ja voideltu. Ja eksyttävät monta. Sitten hän puhuu, että saatte kuulla sotien melskettä. Ja sitten hän menee eteenpäin ja sanoo 11 jakeessa, ja monta väärää profeettaa nousee. Ja he eksyttävät montaa. Jos me olen harhaalla tunnolla Jumalan edessä, kun mä oon nähnyt veljeni, vanhurskaiden veljenikin jopa lankeavan tässä matkan varrella, ja niin karmealla karmaisevalla tavalla, että mä olisin koskaan kuvitellut, että niin pitkään Jumalan saarnaajana toiminut ihminen esimerkiksi, voi langeta niin syvälle syntiin, niin karkealla tavalla, niin selvällä tavalla, että miten se on mahdollista, ja tiedätkö mitä, että hän on kuullut Jumalan puhuvan hänelle, että jätä tämä oma vaimosi, ja tässä on sinulle tämä uusi vaimo. Voi hyvä Jumala, kuinka minulla viha nousi silloin. Kun mä tämän kuulin. Ja niin monta vastaavan tapaus. Ja sitten toinen asia, mikä tuli minulle. Minulle tuli valtava pelko.
Jumalan pelko. Sydämeeni tuli niin valtava Jumalan pelko, kun tämä tuli tietoon. Tiedätkö minkä takia? Sen takia, että minä ajattelin, että mikä minä olen seisomaan pystyssä. Mikä minä olen seisomaan pystyssä. Voi Jumalan rakas, jos tällaisetkin vanhurskaat lankeaa näin syvästi, niin kuinka minä, joka on näin heikko, niin pysyn pystyssä? Se pistää kukaan Jumala etsimään. Vähän silläkin voimillas. Monta väärää. Jos tämä aika on rakkaat ystävät, Jeesus tulee pian. Nyt on se aika, että meidän keskellämme on monta Kristusta ja monta väärää profeettaa. Ja he eksyttää monta. Ja jos et sinä ole aralla tunnolla tai minä sen edessä ja luulen seisovani pystyssä, niin voi Jumala rakas, minä eksyn silloin. Jos mä kuvittelen, että en minä, kyllä tuo ehkä tuo Veikko. Se on niin heikko. Enää runoa pukata. Ei sillä tavalla, vaan tänne katsoa, tänne oman puseron alle. Ja Jumala, jokainen, joo. Tarrautua entistä lujempaan kiinni häneen ja hänen sanansa. Aamen. Ja rukoilla armoa, että pysyn pystyssä. Totisesti. Toisessa tessalonikalaiskirjeessä, joka oli se palveluurani lähtölaukaus, mistä mä aloin julistamaan silloin 2007 vuonna, tämä toisen tessalonikalaiskirjeen toisen luvun kohta, joka oli siellä pitkän aikaa minun sanomani. Se on taas palautunut. Jeesus puhuu tässä näin. Mutta mitä tulee meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen tulemukseen ja meidän kokoontumiseemme hänen tykönsä, niin me pyydämme teitä, veljet, ette te anna minkään hengen, ettekä sanan, ettekä minkään mukaan meidän lähettämämme kirjeen heti järkyttää itseään. Niin, että menetätte mielenne maltin, ettekä anna niiden itseänne peljästyttää. Ikään kuin Herran päivä jo olisi käsissä. Paavalin piti seurakuntaa ojentaa, koska he luulivat, että Herra on nyt tulossa. Ja he jättivät jopa omat työnsä ja alkoivat laiskoiksi. Ja kaikkia muuta, eivät tehneet evankeliumin työtä. Älkää antako kenenkään vietellä itseänne millään tavalla, sillä se päivä ei tule ennen kuin luopumus ensin tapahtuu ja laittomuuden ihminen ilmestyy, kadotuksen lapsi. Tuo vastustaja, joka korottaa itsensä yli kaiken, mitä jumalaksi tai jumaloitavaksi kutsutaan, niin että hän asettuu Jumalan temppeliin ja julistaa olevansa Jumala. Ettekö muista, että minä kun vielä olin teidän tykönänne, sanoin tämän teille. Ja nyt te tiedätte, mikä pidättää, niin että hän vasta ajallansa ilmestyy, sillä laittomuuden salaisuus on jo vaikuttamassa, jahka vain tulee tieltä poistetuksi se, joka nyt vielä pidättää. Niin silloin ilmestyy tuo laiton, jonka Herra Jeesus on surmaava suunsa henkäyksellä ja tuhoava tulemuksensa ilmestyksellä, tuo, jonka tulemus tapahtuu saatanan vaikutuksesta, valheen kaikella voimalla ja tunnustöillä ja ihmeillä. Ja kaikilla vääryyden viettelyksillä niille, jotka joutuvat kadotukseen sen tähden, etteivät ottaneet vastaan rakkautta totuuteen, voidaksensa pelastua. Ja järkyttävintä seuraavassa jakeessa. Ja sen tähden Jumala lähettää heille väkevän eksytyksen, niin että he uskovat valheen. Että kaikki ne tuomittaisi, jotka eivät ole uskoneet totuutta, vaan mielistyneet vääryyteen. Mä kerron, mitä mä ymmärrän tästä. Tämä on niin vakava asia. Jos me otamme vastaan väärää opetusta, joka vie meitä pois tästä totuudesta, ja annamme itsemme alttiiksi sille evankeliumille, joka ei ole todellinen evankeliumi, annamme itsemme alttiiksi sille hengelle, joka vaikuttaa valheen henkenä näissä herätyksissä, näissä valheherätyksissä. Niin meitä vuosi vuoden perään imetään yhä
voimallisemmin, syvemmin mukaan tänne eksytyksen kavaliin juoniin. Ja me emme kohta enää näe, mikä on totuus, vaan me otamme vastaan sen opetetun sanan ja peilaamme sitä Jumalan sanaan ja perustelemme täällä Jumalan sanalla, että niinhän täällä lukeekin, kun pitäisi olla toisinpäin. Me Jumalan sanalla testaamme kaiken, mitä me kuulemme, kaiken, mitä me luemme kirjoista ja niin edespäin. Ja kun rakkaat ystävät, tämä aikajakso kestää pitkään. Se on alkanut ennen meidän sukupolviamme. Tämä eksytys on ollut jo siitä lähtien olemassa, kun Jeesus nousi ylös Golgatalta. Muista, että se on ollut siitä lähtien tämä eksytyksen henki 2000 vuotta. Ja se on koko ajan yhä enemmän ja voimallisemmin ilmestynyt ja vienyt meitä pikkuhiljalleen ohi tämän Raamatun sanan. Ja jos me olemme ottaneet vastaan vääryyttä, valhetta ja mielistymme siihen oppiin ja siihen liikehdintään, jota me pidämme Pyhän Hengen toimintana, joka ei olekaan, niin tulee päivä, jolloin Jumala lähettää väkevän eksytyksen. Se ei ole vielä sellaisessa muodossa, missä on tuomioista kysymys. Se on seurakunta ruumiissa tapahtuvasta tuomiosta kysymys silloin, kun Jumala lähettää eksytyksen ja antaa eksyä niiden, jotka ovat mielistyneet vääryyteen. Ja Jumala kun lähettää tämän, niin kukaan ei enää voi nähdä sitä. Vielä on aikaa. Mä rukoilen Jumalaa, että vielä olisi aikaa meidän kääntyä totuuteen takaisin. Kun me näemme sen, että me tule tempaistuksi mukaan siihen virtaan, joka niin helposti meitä miellyttää. Ne ovat mieluisia asioita. Niistä pitäisi puhua, mitä ne ovat tarkemmin, mutta meillä ei ole aikaa. Mutta tämä on viettelyksen henki. Tämä on viekoitteleva henki. Ja kaikki tämmöinen, se on hyvin hienotunteista, hyvin sieluun käyvää, hyvin sellaista innostavaa, joka saa meidän sielumme tykkäämään siitä kaikesta. Mutta se on rakkaat lopulta sielullista. Ja se antaa meille valtavat fiilikset ja tuntemukset ja kokemukset. Mutta sen jälkeen, kun se kupla puhkeaa muutamien päivien, muutamien viikkojen, muutamien kuukauden päästä, niin mihin se johtaa meitä? Se johtaa meidät syöksykierteeseen, suureen ahdinkoon, masennukseen ja jopa pois uskosta luopumiseen. Näitä löytyy näitä kertomuksia tuhansia, kymmeniä tuhansia, ellei satoja tuhansia ympäri maailmaa. Jos haluat, niin sinä löydät niistä, jotka ovat olleet vastaavanlaisessa eksityksessä mukana kuin oli Toronton eksitys. Ja minkälaista hirvittävää jälkeä on näille sielulle tapahtunut, vaikka kaikki näytti aluksi hienolta. Ja sama on ystävät tänään, mutta se on voimakkaampaa, se on väkevämpää, se on salakavalampaa, joka tulee tänä päivänä meidän keskellemme. Mä tästä muutaman kohdan enää otan. Viidennessä Mooseksen kirjassa käydään vanhan liiton puolella. Riittäisikö tämä jo? Otetaan muutama kohta ja sitten lopetetaan. Viiden Mooseksen kirja 13 luku. Otan täältä semmoisen käytännön esimerkin. Viides Mooses 13 luku ja 1-4 jakeet sanoo näin. Jos teidän keskuuteenne ilmestyy profeetta tai unennäkijä ja lupaa sinulle jonkun tunnusteon tai ihmeen. Ja jos sitten todellakin tapahtuu se tunnusteko tai ihme, josta hän puhui sinulle sanoen, lähtekäämme seuraamaan muita jumalia, joita te ette tunne ja palvelkaamme niitä, niin älä kuuntele sen profeetan puhetta tai sitä unennäkijää, sillä Herra, teidän Jumalanne, ainoastaan koettelee teitä tietääksensä, rakastatteko Herraa, teidän Jumalanne, kaikesta sydämestänne ja kaikesta sielustanne. Seuratkaa Herraa, teidän Jumalanne, häntä peljätkää ja pitäkää hänen käskynsä, häntä kuulkaa, häntä palvelkaa ja hänessä kiinni riippukaa. Jos joku tulee profeettana tai muuna meidän keskellemme, niin kuin oli vanhassa liitossakin, Mooseksen lain alla. Ja hän sanoi, että täällä tapahtuu pian Jumalan ihmeitä.
Ja siellä tapahtui niin. Mutta sitten hän ohjaa näitä uskovia, jotka uskoo tähän ihmeeseen tai näihin merkkeihin, ja hänen julistuksensa ohjaakin väärälle tielle. Ei hän tee niin, että hän siinä samassa, kun hän sen julistaa sen ihmeen tapahtuvaksi, sanoo, että nyt te tulette näkemään, että tapahtuu ihmeitä, joita Jumala tekee, mutta sen jälkeen lähtekää seuraamaan minua, koska minulla on parempi Jumala. Eihän tällä tavalla eksytys tule, eikä hän tässä tarkoita tässä Jumalan sanassa sitä. Vaan se opetus, se vie pikkuhiljalleen pois oikeasta evankeliumista. Ei se ole todiste, että ihmeitä ja merkkiä tapahtuu, että se on Jumalasta. Nämähän ihmeet ja merkit on sanottu varoitukseksi myöskin meille. Kun viimeiset päivät tulevat, niin silloin tulee monia profeettoja ja tekevät suuria ihmeitä ja tunnustekoja niin, että jos mahdollista, valitutkin eksyvät. Jos me juoksemme ihmeiden ja merkkien perässä ja ajattelemme, että sen täytyy olla Jumala, joka toimii, niin mä voisin tutustuttaa sut noihin vieraisiin oppeihin, niihin buddhiin ja niihin tämmöisiin, ja näyttää sulle kurujen videoita ja muita. Ja siellä tapahtuu ihan samantapaisia ihmeitä ja merkkejä. Siksi se ei ole se merkki tänä päivänä. Minä olen karismaattinen uskova edelleenkin ja julistaja. Ja minä uskon armolahjoihin täydellisesti. Ja minä olen nähnyt, kuten sanoin, satojen ihmisten parantuvan, jopa syöpäsairauksista ja vastaavista vaikeista sairauksista, parantumattomista sairauksista. Minä tiedän, että Jumala parantaa. Mutta minä tiedän myöskin, että tämä toinenkin puoli on totta. Meidän tulee ainoastaan kiinnittää katseemme tähän sanaan ja arvioida se sillä. Antaa Pyhän Hengen johdattaa meitä, koska jos olet uskoon tullut uudessa syntynyt, niin sinussa asuva ja minussa asuva Pyhä Henki todellakin haluaa ohjata meitä oikealle tielle. Ja silloin, jos me olemme nöyrällä sydämellä, niin hän ohjaa meille sanastaan, Jumalan sanasta, mikä on se oikea tie. Jeesus tulee pian. Meidän tulee valvoa, eikä antaa kenenkään eksyttää. Koska monia vääriä Kristuksia, vääriä profeettoja, vääriä voideltuja, vääriä opettajia tulee. Ja tuolla sanassa sanotaan, että meistä he ovat lähteneet. Meistä, meidän keskeltämme he ovat lähteneet. Sitä en nyt enää ajanpuutteen vuoksi tässä käy lävitse. Mutta siellä selkeästi näytetään meille, että siellä on sanassa näytetty toteen. Meidän keskeltämme tulevat, koska he eivät olleet yhtä meidän kanssa. Jos he olisivat olleet yhtä meidän kansamme, niin he olisivat meidän kansamme myös pysyneet. Ystävät rakkaat, niin kuin oli Nokia missionkin aikana, niin kuin on ollut monessa eksytyksessä, he perustavat omia liikkeitänsä, kirkkokuntia, ettei kukaan pääse heihin käsiksi. Keksivät valheita, että Herra on puhunut sitä ja tätä, ja siksi olen tämän perustanut. Se on täysin sanan vastaista. Että joku vastausko on tullut muutaman vuoden vastauskossa ollut, voi perustaa kirkkokunnan, tulla sen johtajaksi. Opettaa vanhoja uskovia Suomen Sionissa. Missä on tämän Suomen Sioni, niin kuin sanotaan, vanhurskaat Herran palvelijat? Missä he ovat? Missä ovat paimenet seurakunnissa? Missä ovat nämä ihmiset, jotka avaavat silmänsä ja näkevät? Tämähän on villitseviä henkiä ja riivaajien oppia täynnä, tämä eksytys. Ja merkit, joita siellä tapahtuu, eivät ole Jumalan Pyhän Hengen toimintaa. Tule sinä, ystävä, joka tämän kuulet tai näet, joka olet täällä. Tule sinä totuuteen. Minä väitän ja uskon sen, että minä en ole omiani puhunut. Minulla ei ole mitään menetettävää, koska minä olen jo kuollut. Minä en mielistele täällä ketään, vaan minä mielistelen Jumalaa. Olen hänen lähettämänänsä, palvelijanansa. Oli se sitten tämä päivä viimeinen päivä, kun minä elän tässä maassa ja Jumala ottaa minut pois, tai ei aina koskaan enää julistaa missään. Jumala sen tietää.
Mutta minä olen ainakin puhunut sen teille, rakkaat pyhät, että te veisitte tätä sanomaa myös eteenpäin. Tutkisitte, älkää uskoko minun sanaani, tutkisitte Jumalan edessä Raamatusta näitä asioita rukouksessa. Koska niin kuin hän pystyi ottamaan minut syvästä eksytyksestä pois, hän voisi tehdä jokaiselle muullekin. Jumala, meitä auttakoon. Ja mä yhden jakeen täältä luen ja sitten loppuu. Otetaan rukous siihen päälle. Tämä vaikka evääksi meille ja muistutukseksi ensimmäistä Johanneksen kirjeestä toisesta luvusta. 20 jakeesta 25 jakeeseen muutama jae. Teillä on voitelu pyhältä. Hän puhuu meille, sinulle ja minulle uskoville. Teillä on voitelu pyhältä. Ja kaikilla teillä on tieto. Sitten hän sanoo näin. Minkä te olette alusta asti kuulleet, se pysyköön teissä. Jos teissä pysyy se, minkä olette alusta asti kuulleet, niin tekin pysytte pojassa ja isässä. Ja tämä on se lupaus, minkä hän on meille luvannut, iankaikkinen elämä. Amen. Isä, kaikivaltias, rakas Jumala, me kiitämme, Isä, että sinä olet tänään antanut meidän olla tässä sanasi ääressä, Jeesuksen nimessä koolla. Anna, Herra, anteeksi, että olen taas ollut niin monisanainen, mutta olen kokenut vakavan sanoman välittää tälle kuulijakunnalle, koska, Herra, aika on paha. Me odotamme, Herra, sinua tulevaksi pian. Ja Herra, valmista meitä sinun morsiammenasi, että me olisimme pyhiä ja nuhteettomia sinun edessäsi, että puvussamme olisi tahraa eikä ryppyä. Isä, sinä olet poikasi suun kautta antanut meille varoituksen, ettei kukaan meitä eksyttäisi. Ja jos kerran monta väärää Kristusta ja väärää profeettaa on ennen sinun tulemustasi oleva, niin Herra, me olemme tietoisia seitä ja olemme ottaneet sen vaarin. Herra, jos monet eksyvät, niin Herra, se on valtavan surullista. Vain Jumala, sinä voit varjella minut ja ne ystävät, että meistä ei eksyisi kukaan. Oi Jumala, salli niin tapahtuvan, että me voisimme välttyä tältä eksymykseltä. Herra, avaa meidän silmämme näkemään totuus. Avaa meidän sydämemme korvat kuulemaan sinun äänesi, sinun nuhtelusi ja varoituksesi. Sinulla on armoa ja rakkautta meille tänäkin päivänä. Ja jos joku tuntee, että on lähtenyt eksytykseen, ollut siinä torontolaisuudessa tai mikä nimi se on ollutkaan, ollut vastaavissa eksytyksissä mukana, niin kuin minä olin niissä mukana. Että joku tuntee sydämessänsä, että nyt on lähtenyt väärälle tielle, avautunut silmät näkemään, niin tänään voi tehdä parannusta. Tänään Herra voi sinun edessäsi pyytää anteeksi. Isä, olen eksynyt. Anteeksi, Isä, en ollut tiennyt, että ne asiat eivät olleet Jumala sinusta. En ole tiennyt, että ne ovat opetukset, jotka eivät ole Jumalan sana, vaan ne ovat olleet valhetta mukana. Ne ovat olleet eksytyksen kavalia juonia. Isä, anna anteeksi. Isä, jos tällä hetkellä tässä maassa vaikuttavissa eksytyksen tuulissa joku on lähtenyt, tempautunut mukaan, Herra, armahda sinä. Herra, armahda sinä vielä ja näytä totuus, että voisi tulla nöyrälle paikalle. Ja sanoi Jeesus takas, minä kadun, anna anteeksi, että minä niin janosin sinua, Herra, että minä olin vastaanottamassa vaikka mitä sinun nimessäsi. Voi Herra, sinä olet luvannut kyllä sanassa, että sinä janoiset täytä. Sinä olet sanonut meille jokaiselle, jos jonkun on jano, niin tulkoon ja juokoon. Ja Herra, tänäänkin me saamme täyttyä tässä pyhän hengen voiman vaikutuksista. Mutta Herra, varjele meidät, että me otan vääriä vaikutteita. Ja me otan vastaan väärän hengen ilmiöitä ja todisteita, jotka johtavat meidät harhaan. Jos sinä, ystävä, tänään tulet tuntemaan sydämessäsi piston, Herra, armahtaa sinua, johdattaa sinua oikealle tielle nimensä tähden, niin kuin on luvannut. Jokainen, joka pyytää syntejänsä anteeksi, eksymystänsä anteeksi, saa armon, saani anteeksi.
Isä, kiitos tästä päivästä. Siunaa Veikkoa ja Hilkkaa, heidän perhekuntansa. Ja Isä, mä vielä kysyn tässä, kun me olemme kaikki tässä, että jos sinä haluat tänään pelastua, jos sinä et ole varma, että sinä olet uskossa Jeesukseen Kristukseen, tai jos sinä olet pois poikennut tieltä, niin sinä voit sydämessäsi siinä Jumalan edessä, sydämessäsi pyytää syntejäsi anteeksi. Ei sinun tarvitse nostaa kättä ylös, ei sinun tarvitse tulla tänne eteen, ei sinun tarvitse tehdä mitään muuta kuin sydämessäsi se ratkaisu. Jumala tuntee meidän sydämen. Jos on jotain sydämessä syntiä, joka on tullut tämän päivän aikana, eilisen päivän aikana, jos on tullut riitoja perheen kesken tai vaimon tai miehen välillä, jos on jotain työpaikalla sattunut ja jäänyt katkeruutta, mitä ikinä se onkaan, Jumala näkee sinun sydämessä. Ja hän kutsuu sinua tänään parannuksen tekoon. Pyydä anteeksi. Ja minä lupaan sanan perusteella, että Jumala antaa anteeksi tänäkin päivänä. Ja Jeesuksen nimessä sinä saat syntisi anteeksi. Kiitos Isä, siunaa meitä, varjele meitä ja johdata meitä. Amen.